Moro moro, tervetuloa seuraamaan Ape Sexoduxin uutta osaa. Tämä on siis se jännä peli. Okei, mitä mä selittelin sen turhaan. Kaikki, ketkä on kattonut ketkä katsoo tätä, niin olisi pitänyt katsoa aikaisemmat jo, että siinä on sitä järkeä. Paitsi sitä edellistä videoa ehkä välttämättä kannata katsoa, sen voi skipata jos haluaa. Mä en välitä siitä, jos joku skippaa sen, koska mä en itse katsoa sitä oikeastaan. En oikeasti, niin kuin, varmaan ensimmäinen näistä videoista, mitä en katsoa sitten edes uudestaan. Oli niin kamala. Se 2 tunnin video meinaa. Okei. Toivottavasti tästä tulee lyhyempi, ja tästä tulee todennäköisesti lyhyempi, koska mä en tee tästä yhtä pitkään. Tällä kertaa kuitenkin keskittyä pelaamiseen paljon enemmän. Tai no, keskityin mä tuossa edellisenkin videon aikana, mutta se nyt saa vaan oli niin hankala. Ja jatketaan tästä sitten. Kuoleekohan tästä tippuu tällä? Ei. Jaha, siinä on sokee ukkeli näemmä. Ei näytä kauhean monimutkaiselta. Se pitää varmaan tänne viedä, mutta mä en uskalla viedä sitä. Joo, kyllä se varmaan voi ottaa tosta mukaan jo. Mä vähän luulisin. Lähdetään. En nyt ajatellut ihan loppuun asti ilmeisestikään. En tiedä kyllä mitä... Joo, okei. Okei, olis ehkä pitänyt käskeä se tuonne alas ensiksi sen jälkeen. Tai tähän lähelle tätä. Okei. Näin, nimittäin. Mihin vittu se... Ei! Ai niin, totta, joo, toihan ei kuuntele käskyjä oikeastaan. No, sehän meni oikeastaan aika hyvin. Okei. Vituttaako? Mitäs täällä? Mielenkiintoista. Täältä saa kiveä. Ihan syystäkin. Nyt vähän pelottaa, että pääseekö tuohon päälle vai ei. Vähän mietityttää, että mitä tässä pitää tehdä ensinnäkin. Tehdään testi. Okei, siihen päälle ei pääse. Mitähän tässä oli tarkoitus tehdä? Täytyy nyt oikein miettiä. Ilmeisestikään... Ei! Voi perse! Ei se mennyt ihan putkeen. Ilmeisestikään tässä ei ole tarkoitus. Vittu. Ei noin. No okei, tehdään näin. Pääsen paljon helpommalla. No toikin käy ihan hyvin. Jotenkin noin. Mä niin toivon, että noita kavereita ei olisi pitänyt tuoda tänne. Mä niin toivon, että niitä ei tarvitse tuoda tänne. Eikä niitä voi edes tuoda tänne, en mä tiedä. Mutta jos tarvii, niin voi jumalauta. Ai saatana, täytyy tänne tuoda. Ei jumalauta. Okei. Okei. Täytyy lähteä takas. Ei mitään helvettiä. Mitä täällä sit on? Alright. Okei. Eli haetaan se nyt näin ensiksi täältä. Täällä on tää yksi tyyppi. Täällä alhaalla on varmaan yksi hukko, se varmaan pitää hakee.
tota ajoitusta. Okei, nää on kolme ukkelia pitää saada tonne siis. Ei saatana. Pääsikö tästä lämmössä? Ei pääse. Jumalauta mitä tehtäviä. Mä en yhtään tykkää tästä sitten. Tästä tulee ainakin hidas reissu. Tai melko hidas. Kattonut miten tässä käy. Tässä on selvästikin joku tämmönen. Jotain tällaista varmaan tässä pitää tehdä. Aika pelleilyä, mutta tämä varmaan helposti pääsee jos. Ei saatana! Ei vittu, mä katsoin väärää ukkelia, perkele! Piti katsoa tota saatana... Tai mä katsoin tota... sokeita ukkelia. Piti katsoa... Kaikkeen ei keksii täytyy sanoa. Ja matka jatkuu. Vittu tuo tekee toi yksi. Ei! Vittu! Toi yksi oli hidas. Tapaa nyt mut. No sudden movement! Voi vittu! Ei helvetti, kun mä yritin heittää sen kiveen, mut... Kolmas kerta toden sanoo. No nyt ne kaikki ainakin ehtii. Sitten tossa olisi ollut toi... Joo, no, no. Ei mitään sitten. Tässä täällä sitten. Mahtavaa. Tätä täällä tarvitaankin todennäköisesti täällä. Kaikki pelastettu täältä. Jes! Puolet pelastettu kaikista! Tai no, okei. Okay. Joo, tavallaan puolet, koska... Tai no, en mä nyt tiedä. Hän tapoin kauan. 10 on kuollut. En mä niitä tappanut oikeastaan, mutta... Niitä nyt on kuollut 10. Valitettavasti. Olis pitänyt vaan se restart päätä ottaa silloin aikana. Ei tajunnut, että se siinä semmonenkin on. Eli toisin sanoen tässä pelissä ei varsinaisesti voi jäädä jumiin. Tässä voi vaan tulla mukaan. Okei. Kylläpä se joutuu paljon liikkumaan. Kauheesti nähty vaivaa tommosen takia. Oh fuck! Onko aivan pakko?
Ehkä olisi kannattanut vaan tiputtaa itsensä alas siitä. Vittu, teidän ääni on hauska. Pitääks teidät viedä? Ei kauhean kauas. Vain yksi tuli. All right. No, nyt sieltä tulee kaksi. Hissikin tuli alas. Jännää. Oh my god. Fuck! Mä taisin mokata tätä jotenkin. Taisin tapattaa ne just. Voisin tappaa itseni samalla, koska mä mukaan. Ne kuolee ennemmin tai myöhemmin, en mä ne ehdi pelastaa niitä ajoissa, koska mä en tiedä yhtään. Paitsi jos tosta on pakko vetää tosta vivusta. Kohan toi vipuu hämäystä? You can't hear me. Unfortunately. Sanoin, että oikeesti toi vipu olis pitänyt vääntää. Okei, sitä olis pitänyt vääntää. Mä oon kattonut tarkkaan lehtiä, tuliks sieltä lehtiä silloin, kun mä väänsin siitä. Ilmeisesti sitä täytyy vääntää. Näin mä. Täytyy vaan ehtiä sinne ja pelastaa ne ennen kuin kaikki kuolee. Onks tääkin semmonen... Vituuttaako? Seuratkaa minua. Tänne vaan, kaikki mahtuu. Jos et tuu, tapaan teet kaikki. Mua pelottaa toi, kun se vääntelee tätä vipua tuolla. Mother of God. Fuck! Insane! Please! What the fuck am I supposed to do? Pitääks tonne tippua vai ei? Siellä on joku toinen käsijuttu, mutta... Ilmeisesti sinne ei pidä tippua tosta, koska... Itse asiassa... Mä katson tarkkaan. Siitä ei... Siitä... Ehkä kuolee. En tiedä. Oikeastaan. Mä en ota teitä vielä mukaan. No niin, tulkaa nyt. Siinä odotatte sitten, mutta täytyy tehdä yksi testi. Ei se nyt mennyt ihan putkeen. Tai no. Niin. Olihan tuokin tietynlainen putki. Jonkinlainen, mutta... Wait.
Crap! Madman. Tätä mä yritin. Mitä mun pitäisi tehdä tässä? Okei. Okay. Mihin mahtaa tippua tästä, jos ne kävelee? Tuolta ei voi ottaa valtaansa. Täytyy taas miettiä. Ei, siis noita ei voi kaikkia yksi kerralla käskeä, tosta en mä ehdi mitenkään viemään niitä tonne. Pitääkö se oikeesti yksi kerralla niinku viedä? Tässä ei oo mitään millä mä tuhoon noin. Tässä on joku sähköjuttu. Oh well. Hyvä juttu, juoksee tuohon sähköjuttuun. Näin se varmaan piti mennä. En tiedä pitiikö, mutta näin minä sen tein. Ja nyt tässä on semmonen ongelma, että testi. Tosta ei tipu. Toisin sanoen. No, mä haen ne tänne. Ne varmaan voi kaikki tiputtaa. Ne varmaan tippuu tohon. Niitten pitäis tippua, jos mä sanon kaikki samaan kohtaan. Niitten pitäis tippua tänne alas. Toivottavasti te seuraatte mua vielä tuolla ylhäälläkin. Seisotte tässä. Katsotte tänne päin. Mua pelottaa tää homma. Ei vittu, väärin meni. Sä katsotte sinne päin. Sehän meni niin kuin mä suunnittelin. Ei ollut kauhean vaikea loppujen lopuksi. No et olis varmaan pitänyt tuota käskeä, kun ne olisi tullut varmaan automaattisesti, mutta vittu, sä et sit tullu vai? Hyvä. All right. No, kone päällä. Ei niitä tarvita. Ja sitten onkin ton viimeisen aika. Well. Nyt pelottaa. On sen näköinen paikka, että vähän jännittää. Vain vähän. Joo.
Mikä tuolla roikkuu? Lamppu näin. Onko se sähköinen? Mä tosiaan valotaan. Mä en tiedä mitä mun pitää tällä tehdä, mutta... Ei näe me mitään vielä. Virra pois. Huolestuttaa noin. Ne ei oo käynnissä nimittäin. Oottakas. Mä en kaveria kai ampunu. 10 kuolleita näyttää olevan. Ja kun mä katsoin, että siinä oli kaverikin, mut... Ei sinne ollu. Täällä ei oo mitään enää. Itse tää ohjaaminen välillä perfekti. Toi nostaa hissin todennäköisesti alas ja ylös, mutta... Okei. Okay. Ei! Siinä oli joku. Fuck! Miks musta tuntuu, että mä tapoin sielläkin jonkun kaveri? Mä varmaan oikeesti tappanut. Vähän tuntuu siltä. Totta noin. Hai hai. Tulee se taulukko. En mä tappanut sen kaveri. Tuon mukaan ainakaan. Se kuoli nopeasti. Ei siellä mitään muuta ollut, kun mä unohdin. Mutta tuolla alhaalla oli kavereita ja siellä... Sinne ei varmaan pitäisi mennä tonne. Koska mä en nyt tappaa kaverin. Eikö? Tänne just. Täällä on niin monta ne tukkeleita, että pitäisikö mun odottaa ensiksi, että ne tulee. Ootas. Tossa. Are you kidding me? Ei tässä kyllä paljon ehdi niinku tekemään mitään. Eikö tossa on toi kanssa? Eikö tohon mun piti mennä alun perin tähän? Ei sitä saanut tolleen tapettua. Mä olisin halunnut tappaa sen kyllä tolleen, mutta...
tollain sanomalla. Eiks mun mielestä niin tässä pitäisi tommosia olla, kun pitää käskeä maahan? No, tää taitaa päättyä tämän ukkelin matka. Toisaalta siinä on kyllä nuoli alaspäin. Ilmeisesti ei loppunutkaan. Tuolta noin. Eiks mä tullut täältä? En. Ei ku. Mä tulin tästä, joo. Ei täällä muita paikkoja näytä oleva. Sitten mut. Kääntä vipua aina katsomaan, mitä siinä vivuus, mitä siitä vivusta tapahtuu. Mä tallennan ensiksi. Ups, sori. Sieltä tulee hissi, eli sinne varmaan pitää mennä. No mennään nyt sinne ensiksi. Ei sitä tiedä. Niinku näin. Oh my god, melkein tapois. Eikö tossa on joku vielä? Ei kauhean lähellä tippumista ollut. Noin pitää. Tässä on vielä joku. Mielenkiintoinen juttu. Fascinating. Jaa. Tämäkin oli mielenkiintoinen juttu. No well. Sitä nyt tallentaa. Mutta en mä viitsi nyt. Pääsikö tän suoraan? Ei kyllä tälle päästä. Tai melkein suoraan. Vittu, se oli niin lähellä. Too close. All right. Are you kidding me? Okei. Fuck. Olisiko pitänyt tallentaa tohon kohtaan joku mä käskin? Mä en koskaan tällä. Done. Ja toi kiinnostaa tossa. Toisaalta täällä ei kyllä mitään muuta ollutkaan sitten. Koska yksi ukko piti tappaa täältä. Onko toi ihan oikeesti niinku... Pääsikö sitä tiputtumaan? Ei pääse. Onko toi ihan oikeesti niinku pakko... Sinne on pakko mennä. Siis joo, okei. Se selvisi nyt. Ensi kerran kalapote. Silkkeleitä päällä. Sirkkeleitä! Täällä on yksi sukku vai? No vittu! Oh god! None unarmed or resist clicks, jotain. Fuu.
Äläkä tapa itseäsi. No, unauthorized slicks beyond this point. Mielenkiintoista. Fascinating! Tuota noin! Sitten tuonne alas pitää mennä. Mahtaankohan tosta päästä? Ehkä mä menen kuitenkin tänne. Niin. Ehkä mä kuitenkin menen tosta tuonne alas, koska tota, se näyttää vähän turvallisemmalta. Calling the elevator. Kolme uhkoa. Se yksi ei sitä saanut tulemaan. Eiku hetkone. Tää ne pitää viedä alas. Näin mä. Seurattakaa nyt. Kolme jos sinne menis, niin mahtavaahan se olisi. Kolmehan sinne menikin. Hyvää. Hyvää, ei tarvitse montaa kertaa käydä hakemassa heitä. Yes, viimeinen. Wow. My god, awesome. Noniin. No ei. Taas! Eikö nää loppu jo pikkuhiljaa? Fuck you, bitch! Pitäisköhän toiset ottaa valtaa vai? Ilmeisesti tällä pitää tehdä jotain, koska täällä on toisia reittejä. Fuck off! Oh god. No, well. Käyhän se noinkin tietysti. Ei noita voi ennalta arvata näitä juttuja tästä. Mitä te oikein siinä teette? Ei ketään kuole mun mielestä. Ketään turha. Ai siis ketään tärkeä tarkoita. Hei. Fuck. Bitch. Kyllä ne häkki, niin ei pääse lentämään, se on perse. Tai no ei tietenkään pääse tonne, tosta verkon läpi, tai häkkiin. No ei täältäkään pääse. Taas! Ei vittu, täytyy oikeesti niinku... Mä en viitti sieltä kavereita tappaa, siinä se juttu just onkin. Okei, mä tallennan tonne tällä kertaa. Sitä vaikka toi kuiksi ei viitä, sun ei sitä käytetä. Silloin kun sitä oikeesti tarvitaan. Tallennan tähän.
tähän. Vittu. Itsemurha. Pelottaako teitä? Vittu, en ehtinyt taaska. No mitä tästä hyötyy tästä kuikseen? Tästä onko... No, on siitä se, täytyy tappaa tällaiset. Mä en tiedä kummasta tässä kauemmin aikaa menee, tässä vai? Tässä. Tehdään sitten näin. Tää on se mitä mä yritin koko ajan. Siitä täytyy tappaa itsensä selvästi, kun tää on aika mahdoton päästä kyllä tappamatta itsensä. Vaatii aika paljon taitoa, mutta mitä mä turhaillaan pelleilemässä, niin kun ei sen välttämättä tarvita taitoa. Kun näitä on loputtomasti niitä ukkeleita muutenkin. Täällä on muutenkin hommia enemmän, täytyy tuhoa tappaa noita. Oh god. Fuck! I didn't see this coming. Bitch. Ei vittu! Se näki tosta, saatana. Vittuko vituttaa. No niin, jatketaan sitten. Uusinta yritys pitää oikeesti tallentaa nyt joka hemmeti sekunti sitten. Joka kerta. Seko tästä suoraan lentämään tonne? Tule nyt tänne sieltä. Olisiko se yksi pitänyt tuhota? No sinähän nyt. Ei kyllä, itse ei kuollut kyllä toi. Ukkeli, tai ukkeli. Tyyppi, hahmo, hirviö, teurastaja, orja. Miksi noita et vois kutsua? Ei se mennyt putken taaskaan. Mä tapaan mieluummin, kun lähden tonne uudestaan menemään liitelemään. Mä yritän tappaa sen ensiksi, mitä mä tähän tallennan. Mä yritän tappaa ton ensiksi. Jos mä saisin tapettua molemmat. Tai sit mä lähetän tonne uuden uko. Mut jos mä kuolen matkalla miljoona kertaa. Vittu! Liian paljon valintoja. Tai no ensin on kaksi vaihtoehtoa. Mutta... Vaikeuksia päätellä. Tai päättää. Päätöksenteko. Oli vaikeaa. Mutta minä valitsen tuon, koska... Tuntuu ihan hyvältä ratkaisu. Why? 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 Just why? Vittu, nyt riitti. Mä otan uuden täältä ja lähden tonne. Aika kuollut sitten. Lähden tappamaan. Täytyy tappaa se yksi sieltä varmuuden vuoksi. Se vivusta on nyt väännetty. Damn. Tätä mä ois tarkoitan. Onneksi tallensi. Mä olin mielestäni kyllä ton laatikon takana, mutta oh, whatever. Again.
I'm gonna kill you. And myself. Nyt mä en tiedä mitä mun pitäis oikeastaan tehdä enää tässä. Tässä on hissi. Mitä se oikein antaa mulle? Tätä on mahtu viimeksi tehdä. Niin räjäytti ne miinat. Ainakin viimeksi, mutta... Tää paransi ne. All right. Need your help. Ow. Tota, mihin teitä pitäis viedä? Ei! Et kai sä kuollu! Voi kyrpä! Kun mä en tiedä mihin vittuun ne pitää viedä. Okei, ei tänne päin ainakaan. It's time to kill myself. This time I do it with style. With style. Because you can't kill me! I kill myself. I can still fly with this shit. Explosion! Moro vaan. Nyt en ota teitä mukaan. Fucking idiot! Follow me. Come here. Follow me. It was an order. Vittu. Noinkin pitää parantaa vielä. Sehän tuolla ne linnut mahtaa sit olla tuolla alhaalla. Mä en muista mennä yhtään missä mä näin. Follow me! Everybody! Te ootte ihan sekoja hei. You... really want to... Wait. What the... You must be kidding me! Okay. What? Miten kyllä vitussa mä vien noin? Kaikki samaan aikaan.
god. Ne ei ammu kai noita. Mutta mun vahingossa ampuu, niin se on paska homma tässä. Ei ampunut, ei. Kaikki pelastettu täältä paikasta. Ensimmäinen huone oli siinä. Ja. Sitten seuraava huone. Ja toi yksi laske. Jaa. Totta noin. Mulla vähän pelottaa, mutta mä vähän tästä kuitenkin. Okei, tää onkin mielenkiintoista. Mother of God. Laughing cat. What the fuck is this? Tästä tulee todella perse. Toivottavasti ne ei kuole. Tästä ei ainakaan tuu hauskaa. Toivottavasti tuolla ahalla ei sitten yhtään näitä sähköjä. Ei muuten, mutta kun ne kävelee tohon, niin meikäläinen kuolee. Eikä viittikö. Bitch! That's not fun! Sit siinä vaiheessa, kun tuolla alhaalla aikaa olen sähköä, niin kyllä mä siis sanon, että voi vittu! Todennäköisesti siellä ei tule olemaan, mutta... Onko pakko seistä sen nappulan päällä? What the fuck? Okei, mulla on suunnitelma. King idiot. Pelottaa vähän, mutta... Voi vittu! Vittu, ei onnistu. Etkö ne muuta? No, täytyy kai tonne sähkö nyt saatana kadota tosta jotenkin. Ei! Onnistui. Ei oo hirmuja raastavaa ollenkaan. Saisiko teidät saada tuohon hissiin vai? Teidät! Kaikki! W-
kokeilla. Siinä en lue no... Ei mitä vittua! Hei! Siinä ei Mitä vittua? Siinä ei lukenut mitään no return. Voi vitun... Sanonko mitä? Ei, mutta sitä voi aloittaa alusta helvetti, saiko? Vittu, mä en ole tätä alusta. Voi saatana, ei siellä ollut mitään semmoista... Ei helvetti. Mä en ymmärrä. Vauhtia nyt, tänne sieltä. God. Syöpästä. Kreisiä. Jos se saatana... Tää on kreisiä. Mun on silti pakko ihmetellä, mihin hemmettiin sitä yhtä tarvitaan. Sitä juttua, mikä tuolla on. Täällä on 8 äijää täällä paikassa. Mä en todellakaan mene tonne. Ennen kuin mä tiedän. Tuolla ei ole salaria. Täällä on jossain pakko olla salari, koska täällä on 3 ukkelia. Tuolla ei ole salaria. Jossain on pakko olla joku. Mut mä väännän tän auki ensiksi. Tuolla ylhäällä näyttäisi olevan joku paikka. Tai no mä tulin oikeastaan sieltä. Niin muuten, siellä alkupaikassa. Niin. Toivottavasti mä en kauheasti joudu.
Well. Tämä vähän mietinkin. Jotain tällaista. Mutta tota... Täällä pitäisi olla 3 ukkelia vielä. Mitä niille 3 ukolle tapahtuu? Tämä on oikeesti tosi jännää. Mä en oikeesti ymmärrä. Tuossa lukee Exit No Return. Täällä on 3 ukkelia jossain pelin mukaan. Se lukee Exit No Return. Eikä tuolla kai mitään salaria ollut. Eikä pitäisi olla. Tuossa on tonne kuva. Okei. Here I am. Tossa on onkin. Mitä hän pitäis tehdä? You can't make... Tekis mieli vaan juosta ja katsoa mitä tuolla on. Itse asiassa... Ei, ei. Täällä pitää ottaa tämmönen valtaa. Nyt pitää tappaa nää kaikki. Sillä enempää varmaan ollut. Eli siinä tapauksessa sitä tapamme vain itsemme. Ja vittua.
Ja. Let's go, nyt mennään. No hei vaan. No niin, kaikki pelastettu. Ei on se niin vaikeeta ollutkaan. No joo. Tää video oli kuitenkin tässä nytten sitten. Kiitos kun katsoitte ja se olisi niinku hyvästi taas. Tää laitetaan ensin pari kertaa. Moro!